oli kunnon mies. Oli kunnon mies. Hän oli kunnon mies, hän oli kunnon mies. Mitä se teki saunassa? Ukkonoa oli saunassa. No saunassa vihdottiin ja saunassa pestiin itsensä. Ukkonoa pesi itsensä saunassa. Sitten hän meni kotiin. Mihin se meni? Meni hissiin, niin se oli. Ukkonoa meni hissiin taas. Siellä hän painoi nappia, saapui omaan kerrokseen. Siellä hän meni sisään vaan ja joi kahvia. Ukkonoa avasi pään! Ja viimeä klingaa! Hän oli kunnon mies. Sitten hän katsoi luoton. Oli 4 oikein. Kun hän meni saunaan, hän pisti loukun naulaan. Neljä oikein luotossa, 5,80, 5,80. Sigan osti pissee, hän meni takas kotiin. Ukkonoa meni hissiin.